kumikaisin get on. Hyvä. DJ Patelma. Jatketaan tähän malliin. Taiteemme. Mä oon pätkinyt tuon hirveet YouTube-lataukset tuolla venessä, niin missä on muuten maskotin muuta ja laadukasta takaa. Ai vittu. Ah. Miks tää on ihan punainen taas? Tää on kun vitu zebra näytö nois päällä. Iloista dataa siellä menee. Monta valoa vilkkuu siellä joo. Yhteyksiä menee joka koneelle heti 3 kappaletta. Kytkin vilkuttaa, ihanasti vilkuttaa. Iloista dataa!